Tervehdys sinne YouTubeen. Ajattelin tämmöisen nopean videotervehdyksen laittaa, kun tavoistani poiketen ei tullut viikonloppuna ruokavideota tehtyä. Syynä se, että on jumalattoman hektistä ollut tämä meno tässä viime aikoina, työkiireitä ja kaiken maailman muuta. Toki viikonloppuna ei ollut työkiireitä, mutta piti saada vaan levätä. Ei nyt oikein inspannut ottaa kameraakaan esille ja eilenkin oli tämmönen valmis ruokapäivä. Tuli tilattua perhepizza. Ja nyt sitten taas tänään tuli tämmöstä perinteisempääkin ruokaa tehtyä. Tästä nyt olisi voinut kyllä videon tekasta, mutta vähän kiireellä tuosta töistä kotiin ja ei kun ruoan teko, niin ei tullut kaivettua kameraa. Tässä on siis tämmöstä vähän jotain niinku makkarakeiton ja minestronikeiton väliltä. Tässä on ensin on laitettu perunat kiehumaan ja sitten pannulla käristin makkaraa ja runttasin 450 valkosipulia sen sekaan, niitä vähän aikaa muhittelin pannulla ja löin ne tänne pottujen sekaan ja sitten ei muuta kuin keittojuureksia tänne ja suolaa, pippuria, mausteena ja sitten lopuksi laitoin tomaattipyrettä, millä saatiin tämmönen punertava liemi ja mukava tomaattinen maku tähän soosiin. Ja sitten toki spagettia pätkin tommosen tänne myöskin joukkoon, niin oikein syötävän makunen eväs tuli tästä syövää taas pari päivää ja koitan parantaa tapaani nyt ja tulevana viikonloppuna ottaa taas tuttuun tapaan ruokavideota, niin sitä odotellessa. Niin näihin kuviin tällä kertaa. Terveisiä kaikille ja pysyköhän kanavalla, kyllä niitä videoita taas tulla tupsahtelee. Ei kun moro.